Moi! Tällä videolla mä kerron mun ihonhoitoprosessista, mikä mulla on meneillään yhteistyössä lahtelaisen Clinic Synergian kanssa. Tää on nyt ehkä tämmönen vähän pidempi höpötys niistä hoidoista, mitä mulla on tehty ja mitä on suunnitteilla. Eli jos ihonhoito ei kiinnosta, niin sitten ei kannata tätä katsoa. Mutta jos kiinnostaa, niin tästä mä nyt kerron vähän pidemmin kuin noissa varsinaisissa yhteistyöjulkaisuissa, että mitä mulla on tehty ja tullaan tekemään. Eli tosiaan lahtelainen Clinic Synergia on sellainen ihonhoidon klinikka, jossa kaikki työntekijät on siis terveydenhuollon ammattilaisia, eli siellä on sairaanhoitajia ja lääkäri. Eli siellä voidaan tehdä vähän semmoisia tehokkaampia medikaalisen tason ihohoitoja. Ja se, mikä mulla on tässä suunnitelmissa, on se, että 2 kertaa tehdään semmoinen pH-formulan ihon pinnotushoito, ja sitten sen jälkeen on mikroneulaus, ja sekin sarjahoitona. Eli tämä on niinku tavallaan tämmöinen koko kevään kestävä prosessi. Ja mä oon nyt ollut siitä vähän yli viikko, mä oon ollut siinä ensimmäisessä pinnotushoidossa ja mä ajattelin, että nyt mä kerron siitä. Eli se pinnotushoito on semmoinen, jos mä nyt ymmärsin oikein, niin se on siis semmoinen vähän niin kuin happokuorinta, mutta se ei ole niin välttämättä ärhäkkä iholle. Mä luen täältä ja sitten, että mä sanon oikein. Eli sen tarkoitus siis ei ole vaan sen vanhan ihosolukon poistaminen, vaan niiden ihosolujen uudistaminen ja uuden ihosolukon tehokas muodostuminen. Ja se, miten se käytännössä tapahtui, niin kun mä menin sinne, niin ensin tehtiin joku puhdistus ja kuorinta, ja sitten sen jälkeen laitettiin 2 kertaan se pinnotusaine. Siinä kohtaa se aika paljon niin kuin kuumotti ja kihelmöi siinä iholla, mutta sitten siihen päälle laitettiin joku semmoinen paksu, viilentävä niin kuin geelinaamio, niin sitten se loppui oikeastaan se kihelmöinti sitten siihen. Ja olisiko se ollut 10 minuuttia, mitä se sitten vaikutti. Ja sen jälkeen se niin kuin kuorittiin, se lähti semmoisena isoina palasina se naamio, ja sitten laitettiin 2 vielä jotain ainetta, mitkä ihanasti niin kuin viilensi ja rauhoitti sitä ihoa. Ja ihan silloin jo heti saman tien, kun se oli otettu pois, niin mä tunsin mun ihossa niin kuin sellaista jännää semmoista, että tuntui, että se niin kuin kiristyi. Että semmoisen mä niin kuin tunsin heti silloin. Ja sitten siitä varoitettiinkin, että se niin kuin voi tavallaan kuoriutua se iho. Ja niin tapahtuikin. Se oli sitten oikeastaan, kun se tehtiin torstaina, niin sitten se oli niin kuin perjantain ja lauantai-päivän tuntui, että se oli tosi niin kuin sellainen se iho, että sitä sai ihan koko ajan rasvata. Mä sain siis sieltä semmoisen samana iltana laitettavan semmoisen kangasnaamion, mikä oli kosteuttava, ja sitten mä sain tämmöistä SOS-voidetta, niin tätä mä sitten laitoin, vaikka kuinka monta kertaa tuntui, että se kaikki vaan niin kuin meni sinne ihoon. Mutta mitään sellaista ihan varsinaista niin kuin ihoärsytystä mulla ei ollut. Et mulla on tosi herkkä iho, mutta siitä ei ollut semmoista, ei niin kuin sellaista pahantuntusta ärtymystä. Mutta se punotti se iho, ei mitenkään järkyttävästi, mutta kuitenkin punotti, ja sitten just silleen kihelmöi. Ja sitten sunnuntaina se alkoi sitten niin kuin kuoriutumaan, mutta se iho ei lähtenyt niin kuin minään semmoisina isoina palasina, vaan se oikeastaan monen päivän aikana silleen pikkusen niin kuin hilseili, että tuntui, että siitä niin kuin lähti koko se, ensin lähti täältä alhaalta ja sitten myöhemmin lähti otsasta niin kuin sitä ihoa. Ja sen kummosempaa siitä ei nyt sitten ole ollut. Ja mun mielestä niin kuin heti jotain ekan käsittelyn jälkeen, niin tämä otsa on niin kuin, siinä mä huomaan kaikista eniten ehkä ne vaikutukset, että se on niin kuin, tuntuu sellaiselta ohuemmalta ja sileämmältä se iho. Ja sitten samoin ehkä nämä juonteet tässä nenän vieressä.
Joo, ja sitten siihen siis kuuluu kotihoitotuotteet, eli tämä mulla oli käytössä jo ennen sitä ensimmäistä pinnotushoitoa tämmönen voide, mitä laitetaan aamuin illoin, ja sitten mulla on puhdistusaine. Ja nyt sitten tästä ensimmäisestä, niin 28 päivän päästä on sitten se toinen happopinnotushoito, tai se siis toi, pH-formulan pinnotushoito, ja sitten siitä sitten käsittääkseni pari viikon päästä voisi olla se ensimmäinen mikroneulaus. Ja siitä mä kerron sitten lisää, vaikka sitten kun mä oon ollut siinä seuraavassa pinnotushoidossa. Mutta tämmönen mulla on meneillään, ja mä olin kyllä tämän ensimmäisen kerran jälkeen aika vaikuttunut noista jo yhden kerran tuloksista, koska mä oon tavallaan ajatellut, että ei mikään niinku aine voi enää tämän ikäisen ihmisen iholle niinku ihmeitä tehdä, mutta kyllä se aika, mä otin nyt tästä videostakin kaikki suodattimet pois, että tää näkyisi ihan niinku kunnolla tää iho, että millainen tää nyt on. Niin on kyllä vaikuttunut nyt ihan tämän yhdenkin kerran tuloksista. Niin jo ainut oli, että mulla ei siis voinut tehdä sitä kaulalle, kun mä oon allerginen monellekin asialle ja mä olin syönyt nyt varmaan taas jotain väärää ruokaa, että mulla oli kaulassa semmosia punottavia läiskiä niistä ja sitten ei voinutkaan tehdä kaulalle. Mutta nyt kun mä niin kun näin, miten tehokas tää oli, niin mä kyllä toivon, että ensi kerralla laitettaisiin ainakin se yksi kerros sitten tolle kaulalle myös. Mutta tästä mä siis tuun kertoa myös niissä yhteistyöjulkaisuissa, mitkä mä tästä teen, mutta tää oli nyt kiinnostuneille tämmönen pidempi selostus. Ja saa kysyä, vastailen jos osaan, ja vielä enemmän sitten varmasti osaa kertoa Clinic Synergian Eerika. Mutta tämmönen tänään, kiitos ja hyvää viikonloppua!